Tämmösiä maasimia tällä kertaa. Tuolta mä tulin. Semmosen puoli kilometriä kävelin kelkan jälkeen pitkin. Tuossa on lampi kesällä. Aurinko paistaa. No puuliiteriä ja kaikkia. Täällä voi nuotioja. Kohta aletaan paistaa makkaraa. Sormet meinaan jää. Heimolle vaan terveisiä. Täällä sitä ollaan ja täällä kunnon Edwardia alkaa tulla näin kauas. 80 senttistä, niin tää pärjää. Näin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tulimaisiin tunnelmiin täältä.